Tervetuloa katsomaan Virpan kesäfestareiden finaalikierroksen jälkimmäistä puolikasta. Mä oon Mika Ylisaukko ja mulla on täällä mukana kommentaattorina edelleen Mikko Tolonen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Eli mehän nyt seurataan MP40-sarjaa eli mastereita. Ja etuisin jälkeen kärkikortissa on sellainen tilanne, että Kimmo Pajuluoma pelasi kaksi alle tilanteeseen yhteistulokseen 7 alle. Ja Ilkka Silkamo otti kiinni pelaamalla 3 alle, myöskin on nyt sitten 7 alle. Ja Mikko Tolosella on 0 kierros tässä vaiheessa, yhteistulos 5 alle, että vielä ollaan ihan mukana. Joo, mukana peleissä. Ollaan. Vähän hitaasti lähti tää käyntiin, mutta puolet on vielä jäljellä. Ja neljäntenä kärkikortissa Kimmo Mäenpää on sitten jäänyt pari heittoa Mikon perään. Ja kakkoskortista Henri Koivuma oli noussut jo aika lailla tähän mitalikamppailuun mukaan. Joo, Henkka tuli sieltä vauhdilla takaa. Ja nyt sitten näiden herrojen osalta takaysi käynnistyy Virpa kiinteältä väylältä 1, joka on kohtuullisen selkeä suora putteriväylä. Joo, putteri tai midari, se on vähän päivästä kiinni, että mikä on se fiilis. Nyt tuulee aika kovasti tuolta oikealta parkkipaikalta, mikä vaikeuttaa sitä normaalia heittämistä. Vähänkin hysseä, niin se kiekko päätyy tosi paljon vasemmalle. Ja sitten illia vaan nätisti. Jos kiekko kääntyy yli paljon, niin sitten se tuuli myöskin painaa sen sitten alas tonne oikein. Kyllä. Mäenpää pelaa pureella suoraa heittoa, tosi nättiin linjaan. Kyllä. Ja onko sullakin pure kädessä siinä? Ja taas vähän samanlainen kuin aikaisemmin kävi yhden kerran, että onnistuin jotenkin jänkkäämään omasta mielestä suoran heiton, mutta heitin sen sitten käellä tökkäsin yli. Ja sitten ollaankin pikkusen turhan pitkällä putilla. Virpan kiinteä ykkönen tämä väylä, niin tässä on 3 kyllä kanssa semmoinen, että se ei ihan hirveästi mieltä lämmittele. Joo, avauksella pitäisi päästä mielellään kyllä siihen kympirinkiin, mutta tässä nyt näköjään ei läheskään kaikki siihen pystynyt. Ei. Illi oli kyllä oikein hyvin korin mittaa siihen 5 metriin pelannut itseensä. Joo. Ansaittu 2. kortti. Kyllä. Kimmo tuli nätisti kanssa. Kyllä. Helppo pirkko. Oikeastaan aika tyypillinen sinänsä, että tuohon pari birdie, pari paaria aika joo usein näkee. Se on. Kyllä tässä hyvin monesti joku ottaa sen. Joku ottaa sen 3. Että. Mm, mutta 4 ei pitäisi. Ei missään nimessä. Ja sitten olikin taas ihan uusi väylä tätä kisaa varten rakennettu, eli tuommoinen pitkä par 5 ylämäkeen. Keskiarvotulos oli kylläkin 4,3, että tähän otettiin tosi paljon birdejä ja itse asiassa myös muutama eagle tuon päivän aikana. Joo, tämä oli ehkä voisi sanoa semmoinen hyvän mielen pirkkoväylä. Tässä on mando tuolla vasemmalla, se näkyy just tuossa vasemmassa reunassa puu, jossa on nauhat. Ei hyvä. Se oli, että siitä ei oikaista tuon metän läpi, koska siitä meni helppo reitti. Kyllä. Mutta siitä pystyy oikaiseen kuitenkin tuon mandon jälkeen. Se on se melkein puolet pelaajista, jotka ei ehkä avaa niin pitkälle, niin ne koittikin sitten pelata tuonne suoraan eteenpäin ne 8-90 ja siitä sitten tuon metän läpi. Kimmo pelaa vähän sitä linjaa. Elikkä siihen tosta sitten niin lähdetään kattelemaan metän läpi, että olisiko siellä mistä kohtaa menee väylä. Et tuolla näkyy noita valkoisia keppejä, mutta auttia tässä ei oo. Auttia ei oo. Itse oli kans, kun käsi ei riitä tuonne ylös mutkaan heittää, niin Air Enforcerilla lähin tuohon tavoittelemaan sen metän läpi, mutta pikkusen matala ja se jäi tuohon pikkusen naftisti. En muista menikö mandolinjan niin oi, että sieltä pääsi suoraan heittää oikein ollen. Kimmo tosi hyvä hyssä. Kimmo heitti hyvän hyssän tuonne päälle. Illikin on pikkusen kinkkisessä paikassa, oho, mutta lähtee. Oho. Nyt lipsahti kyllä, mutta ei näköjään haitannut menoa. Ei, se oli aika nätti. Joo, Illi lähti kyllä aika silleen, no joo, mä olin sitten huonossa paikassa. Ei pystynyt pelaamaan, jäi paljon mandosta, niin sitten joutaan kääntämään tommonen. Joo, mutta no, ihan fiksu ratkaisu. Päällä ollaan ja on se, joo, se oli kuitenkin vasta toinen heitto. Kimmokaan ei lähde pelaamaan metän läpi, vaikka itse olisin tuosta paikassa saattanut lähteä pelaamaan. Siinä on niitä puita tietenkin, että tässä vaiheessa voi miettiä, että ottaako sen, pääsee ehkä puttaan pirkkoon ja ottaa varmaan baarin tai sitten jos jää tuonne keskelle mettä. Hyvänen aihe. Hopsista. Ja se oli semmoinen taas pikkusen pehmeä. Tuossa oli tuo pikkuharjanne otti kopiin, että kuitenkaan ei mennyt kovin kauas.
No ehkä nuo aikaisemmat pari jänkkiä tuonne oikealle teki nyt sen, että nyt se jäi sitten pikkusen pehmeäksi ja hyssäs. Kimmolta hieno lähäri. Oikein hyvin. Kyllä. Kori on tosiaan tuommoisessa ikään kuin pienessä taskussa, vähän männyoksien suojelemana, että sekään ei ole, se on vähän semmoinen paikka, että siellä voi olla 5 metriä ja putti on silti vielä pikkusen haastava. Joo, ei tosta kori ohi kyllä kannattaisi vetää. Toki tässä kaverit nyt hakee feidillä ton ekan männyn takaa. Mutta se, että jos tuosta veti vähän pitkäksi suoraan korin taakse, niin siinäkin oli hankalia puttipaikkoja. Joo. Sitten. Tässä oli kanssa, että männyokset on yllättävän alhaalla, mutta sinne se vain upposi. Kimmo on nyt siellä niinku toisella puolella ikään kuin. Oho, oi, sepä oli nyt tommonen työtapaturma sitten. Joo, se näytti siis ihan siltä, että se lähti, olisiko pikkusen aikaisin vaan lähtenyt käystä sitten, että pikkusen pehmeästi. Näytti kyllä muuten, että on ihan tyylipuhas putti. No, paari kuitenkin. Tää oli semmonen hyvä mielen pirkko väylä, että tästä kun pirkon sai, niin sillä sai vähän hyvää mieltä itselle. Kyllä, kyllä. Tosiaan keskiarvolla pelattiin tuona päivänä 0,7 heittoa alle paarin, että joo, siinä on aika mielellään sen nelosen ottaas. Vitoinen ei ollut katastrofi, mutta se, jos muuten on pelannut hyvin, niin se sitten ei tietenkään mieltä ylentänyt. Niin, pikkasen fiilille sillä häviää. Joo. Mut sitten tää väylä nelonenhan oli aika kinkkinen, kun mennään suoraan alamäkeen. Nyt on autti tosi lähellä oikealla ja korin takana. Et periaatteessa kohtuullisen helppo suora heitto, mutta se autti kyllä teki tästä tosi haastavaa. Joo, asfaltin tuolla näkyy pyörätie, jonka vasen reuna on autti. Eli pyörätie on kokonaisuudessaan autti ja tuolla sitten valkoinen keppilinja takana. Elikkä jotkut yritti heittää niin pitkälle suoraan, että meni käytännössä melkein takaa jopa auttiin. Mut paljon oli sitten sellaisia heittoja, jotka käytännössä pelattiin safetynä tuohon vasemmalle. Joo, tuossa niin kuin Kimmokin heitti tuonne aika turvallisen tuonne alas vasemmalle, siitä se pääsee kuitenkin runittaa. Mulla oli muuten hyvä, mutta vähän matala ja sitten Horsmat nappasi sen kiinni. Siitä ei ollut montaa metriä kyllä sitä korista auttiin, että vähän se siinä puttamissakin saattaa olla mielessä. Kimmo osaa käsitellä pureaan nätisti ja tämmönen väylä mulla ei tulisi mieleenkään heittää pureaan, mutta Kimmo heitti ja heitti hyvin. Aika pitkä putti on kyllä. Joo. Tää on sillä rajalla meikäläiselle, että lähestytäänkö puttaamalla vai... Mutta taka-autin takia niin oli pakko melkein lähestyä puttaamalla, että joo, siihen ei oikein kannattanut muuta edes yrittää. Nää oli sitten niitä paikkoja, mihin joutui sillä safety-heitolla, joka feidaan. Joo. Joutui tuohon vasempaan puitten kesken. Kimmolla oli oikeastaan melkein... No, Mäenpään avaus oli tuolla pitkällä, mutta Pajuloma Kimmolla oli hyvä pelikirjan mukainen. Ei ollut tyytyväinen ihan puttiinsa, mutta avaus oli. Kimmo on korin tasalla, mutta pikkusen jäi vasemmalle tänne männyn taakse. Joutuu vähän ansaa laittamaan puttiin. Hyvä haku. Hyvä, joo. Mahtui jopa menemään niin ansassa vielä ohi korista. Kyllä. Ja tämmönen kolmosputti ei niinkö taas. Pikku jännä. Se ei yhtään helpota tätä. Se oli ihan puhtaat hermot niinkö. No jo harmillisia, tossa, kun lähestyy pikkusen huonosti ja sitten jää tuommoinen 7 metriä. Tämä on välillä vähän vaikeampi kasata itteensä tuommoisesta. Mutta kuuluu lajin luonteeseen ja itse pelattu. Niin. Kyllä. Tässä tuli otettua bugia annettua nyt vähän turhaa. Ja turvallisella paarin pelaamisella tuohon, niin tuohon on kolmonen on hyvä. Kakkonen on melkein bonusta ja irtopirkko, mutta kolmonen on oikein. Ja mulla tuli vielä bogi ilman autissa käymistä. Aivan. Ja väylä 5 oli kohtuullisen easy par 4 dogleg vasempaan. Mutta tosiaan tälle sunnuntaipäivälle sitten laitettiin toi kori korotettu malli, mikä pikkasen vaikutti ilmeisesti tekemiseen sitten. Joo, se saattoi ehkä sitten tehdä sen, että siinä joutuisit miettimään sitä lähestymistä avauksiin, se tuskin vaikutti kellään, mutta Kyllä. Ja tässäkin toi avaus on, että se tässä näki aika monta avausta, mitkä avattiin tuonne pitkälle suoraan, että sekin on, se vaikuttaa olevan kaukana, mutta se ei sitten loppupeleissä ollut. Oho, Kimmo otti pikku kiki, mutta otti kuitenkin parempaa suuntaa. Tässä semmoinen pikkusen laahaava korkea hysse on se paras. Ja periaatteessa nyt ei tarvitse kuin jonkun 7-80 tuohon semmoinen loivasti vasempaan mutka ohi, niin se on hyvä. Joo.
siitä kun suoraan linjaan pääsi heittämään korille, niin tuosta lähti Proto Air Explorer. Aika menee hyvin, näköinen. Mutta joo, tässä kävi just se, että se menee pikkusen pitkäksi. Pajulomakin mua jäi pikkusen tänne tiukkaan. Joo, siitä ei sitten lähdetä muuta kuin paaria pelaamaan. Joo, siitä. Se on käytännössä se pirkko on menetetty, jos tähän ennen mutkaa vasemmalle. Ja illi tuli ihan suoraan. Forepeli. Tuolla näkyy nyt tuo korotettu kori, mikä pikkusen sitten muutti ehkä lähipeliä. Siinä tuli se oli ihan hyvä, hyvä, ihan hyvä pulla toi. Taitaa olla meteori nyt kädessä ja fore. Pidä. Ei taita ihan riittävästi. Ei ihan tarpeeksi. Ja tuollakin on harju tuolla takana, eli siellä putoaa sitten, että sinne ei välttämättä halua olla. Aika hyvä. Se oli toi, joo, paikasta. Paikka oli vähän. Tuossa tulee toi sähkötolppa vielä peliin tuossa oikealla näkyvä, jos heittää pikkusen pitkäksi. Eli Kimmo nyt pelaa sen baarin sitten, pyrkii pelastamaan. Hyvä hysse. Pikkasen jäi vielä puttaamista, mutta ihan jees. Lähetäänkö runaamaan? Kisasta sen verran aika, että en muista, mutta taisin lähtö. Kyllä joo, se oli ihan riitys. Oli joo. Se oli vähän lyhkäinen se lähär, niin se saattoi jättää vähän niin kuin hampaankolo, että sitä piti yrittää. Siinä oli semmoinen puolikoittaminen, joo, jos vaikka. Joo, se on. Tehän toi ihan mukavan haasteen loppupelissä toi korotettu kori, koska se toi pitkän runin, siinä joutuu käymään pienen taistelun kyllä, mielessä. Kyllä, ja sitten tosiaan sillä, että korin takana väylän suuntaisesti siellä oli se monttu, mikä joo, myöskin vaikutti pikkasen niihin ratkaisuihin, mitä siinä tehtiin. No sepä jäi se parputti vähän matalaksi sitten. Joo, siinä vaikutti sama kuin itsellä tuolta pikkusen tuolta kaukaa korotettu korja takana pieni loiva alamäki, niin se pikkusen kuumottelee ja Kimmolla se taisi sitten kuumotella. Mm. Varmaan yritti, mutta kroppa sanoi, että juu ei. Mutta tuokin oli kyllä oikein hyvä väylä, itse tykkäsin kyllä. Joo, siis tekninen väylä ei välttämättä niin kuin vaikea, mutta vaatii kuitenkin pari onnistunutta heittoa, avaus ja vielä lähestyy. Kyllä. Niin pääsi puttaa korkealle. Monesti tämmöisen korotettuun koriin mieluummin puttaa sieltä 3-4 metristä, että ei välttämättä ihan tosta vielä. Kyllä, kyllä. Sekin saattaa kuumottaa. Sitten lähdetään ylämäkeen. Väylä kutonen. Siellä on ylhäällä mando kierrettävä vasemmalta. Matka oli 107 metriä ja kori on siellä se kiinteä nelonen. Tää on sijoitusavaus, kohtuu kovasti ylämäkeen heitetään. Pitää vaan mennä vasempaa sen verran, ettei missata mandoa ja sitten katellaan lähestyminen korille. Ja tuossa kai korin takana on montaa metriä tilaa, että sieltä alkaa iso rinne sitten. Joo. Ja tää oli semmonen väylä, missä nähtiin tosi paljon tuon just tommosia, mihin nyt illilläkin karkas. Eli tonne pikkusen korkeita, vähän löysiä ja sit se on tuolla vasemmalla. Ei paha paikka loppupeleissä, sieltä kyllä paarin pelaa. Ei. Tässä näkyy myös harvinaisia suorituksia, eli pystyy heittämään mandon oikealta, kyllä, eli väärältä puolella. Tuo ei ollut niin kaukana tuo mando, että se oli kyllä mahdollista missata. Joo. Mutta kova rangaistus, että seuraava lähtee sitten tiiltä. Joo, se on tietenkin tämmöisessä väylässä, että sitten kun onnistuu pelaamaan, ehkä ei edes välttämättä ole ratasuunnittelija ajatellut, että sitä pystyy pelaamaan mandon väärältä puolelta, mutta sen kun tekee, niin sitten tulee kyllä vähän kuokkaan siinä, että joutuu heittämään mutta seuraavana. Mä enpä heitti rohkeasti tosi hyvän heiton tämän kakkosen tiitä. Silläkin lipsahti vähän vasempaan, mutta rollaili siihen. Joo, se tuli aika nätisti kuitenkin tohon. Et muutaman heiton, toi kuusen ympäristö oli yllättävän suosittu paikka koko kisan ajan. Muutama heitto karkasi tuonne pitkäksi päälle, mikä sekään ei ollut välttämättä se paras. Illi vetää nyt. Tuo oli aika erikoinen ratkaisu, mutta hienosti meni. Joo, toimi. Se lähti heittämään tosiaan ansannolta kaikkien yli. Ja siitä kanteleella fore suurin piirtein väylään. Tuosta jollakin tavalla jo pääsee sitten koriin. Mä pääsin tuohon itse asiassa aika mukavasti tuohon mandon nurkalle. Vähän tiukka. Aika hyvä sinne jollekin. En sinne, ihan nähnyt, mihin se tulee. Joo, se on siellä kympin ringissä suurin piirtein. Kimmon kakkosheitto oli melkein jo liian pitkä,
mutta ei onneksi. Joo, siitä kuitenkin hyssällä pystyy heittämään vielä. Et tuohon kohtaan se avaus olisi oikeastaan pitänyt saada, missä tajuluomaan nyt. Joo, tossakin kävi Kimmolla nyt pikkusen varovainen ja se tarttu vielä tuohon. Ja tässä on tosiaan tuo takana oleva rotko hyvinkin vahvasti pelissä, että kuinka kovaa, ei kovin kovaa lähtee. Joo, ei, mutta ei, tässä pitäisi osata semmoinen oikein roikutusputti, että suoraan spinillä puttaavalle tämä on melkoinen jännä paikka. Ai ai, taas alarauta. Pikkusen alarauta. Mulla taitteli tänne, tämä oli varmaan 4-5 metriä. Ja ihan kesti. Joo, se oli. Hyvä birdie. Siinä kävi tuuri kans avauksesta, avauksen kanssa. Niin. Tää ei ollut mikään hirveän helppo pirkotettava väylä tämäkään. Joo, kyllä se vaatii kaksi hyvää heittoa. Siinä saatiin nyt kortin sisällä eroja aika hyvin aikaiseksi. Joo. Illi on ottanut pikkasen kaulaa muihin verrattuna. Joo, Illi pelasi. Illi kuitenkin on sen verran, Illi on hyvin tasainen pelaaja, niin Illi pelaa tasaisesti ja varmasti. Kyllä. Nyt on sitten yksi radan signature-väyliä, yksi hauskimpia väyliä heittää. Eli mennään tältä mäkihyppytornin juurelta tonne monttuun. Auttiahan tässä taisi olla tämän montu ympärillä, että niin kauan kun sä heität tonne monttuun, niin sä oot inbound siellä. Aika lähelle koria pitäisi päästä, koska periaatteessa kohtuullisen helppo väylä kuitenkin. Joo, ja itse heitin joka kerta semmoisella todella ylivakaalla nopealla kiekolla tonne leveän hyssen ja toivon, että se putoaa sinne käytännössä korin juureen, mihin se tipahti. Illi otti pikkusen varovasti ton foreen. Kimmo hakee samanlaista linjaa, tuota perus, mitä suurin osa heitti, eli siellä ollaan vierekkäin parkissa. Ja sieltäkin tulee hyssä heittoisen. Joo, samaa linja. Siinä vaan pitää olla sinne hyssässä sopivasti korkeutta. Ja Kimmohan pistää sinne ihan samalle. No, kolme kaveria vitosen ringissä ja Illi vähän kauempana. Ai, jäi pikkusen alas. Jäi. Matkaa toki oli aika paljon. Oli siellä joo, ja se oli silleen alarinteessa asento oli vähän varmaan semmoinen. Mm. Tuo oli itse asiassa aika kinkkinen, jos sä heitit vaikka kympin niin kuin korin taakse, niin sitten sä puttaat suoraan alamäkeen ja se rinne jatkuu joo, se tasaisesti on alaspäin koko ajan. Korin korkusena ohi, niin sitten ollaan helposti tuplat siitä. Kyllä. Että mieluummin lyhyeksi kuin pitkäksi. Joo, mieluummin itse puttaan kanssa niin kuin ylämäkeen pikkusen. Kimmo ottaa siitä helpon pirko. Mun pitäisi pysyä perässä. Hyvä tulee. Se näyttää helposti tuonne tiille, kun hei, se alastulo vaikka se on kauempana, mutta sitten kun kävelee, niin loppupeleissä olet siinä viidessä metrissä. Kyllä. Mutta kuten valkoista lipuista siinä näki, niin CTP oli aika lailla korissa kiinni. Kyllä, kyllä. Hauska väylä heittää. Kyllä. Paljon droppia sinne monttuun. Tämmöiset on kuitenkin mukavia. Kisoissa harvemmin pääsee heittämään tommosia hauskoja lainausmerkeissä niitä. Aivan. Tuuletusväylä, että saa vähän aivoja tunnettaa. Sitten 666, eli tässähän on nyt aika tiukka toi autti. Ja sitten heti korin takana droppi, niin kuin paikalliset tietää tämän koripaikan. Että tosi tarkkaa heittoa siihen pitää laittaa, että saa mielellään juuri tuolla tavalla korin etupuolelle tuohon rinteeseen sen avauksen. Joo, tässä on. Kanteleella taitaa heittää Kimmokin. Mutta tämä on aika rohkea heitto tuossa kohtaa. Vähän oli korkean näköinen. Siinä taisi Kimmokin miettiä, että kyllä sillä taputeltiin, että kyllä se jäi siihen päälle. Toi ei tosiaan toi harju, missä toi kori on, niin olisiko se 6 metriä, vajaa 7 jotain leveä. Se ei ole mikään. Ja se on vielä ihan kivikova päältä. Siinä ollaan, ollaan kyllä just rajalla, joo. Että siis mun mielestä toi pitää heittää just siihen korin alle, mutta sit pitää kuitenkin heittää sen verran kovaa, että se ei missään tapauksessa jää lyhyeksi. Joo. Tipahtaa vähän ilmat alta, mutta mennään perille. Monella väylällä hauska katsoa Illiä, kun me muut heitetään vakaalla, niin Illi heittää tommosella tosi kuluneella hyssen, joka vaan flippaa suoraksi ja painelee. Joo. Ja just riittää. Kyllä. Se oli siellä melkein kympin rajalla. Itse on niin lähempänä, mutta tämä on semmoinen ylämäki ja pitäisi kuvakulma vähän hämää, että se itse asiassa on paljon reilummin ylöspäin. Ai. Sen flättinä ihan ketjun reunaa ja siitä ulos.
Ja näin, Hilli ottaa. Ei ressiä. Kimmolla jäi tonne päälle, mutta Kimmokin puttaa vähän vasta. Oi, ai, oi, oi, tossa taisi olla vasta tuuli. Mä mietin kanssa, oliko kävikö vaan niin, että oli sen verran hento, että tuulipaino ei päästänyt sitä kohdalla. Tokihan se osuu kovasti ylös se putti, että eikä varmasti kyllä herraa itseänsä miellytä. Ei. Mutta tosiaan se mun mielestä virhe tapahtui jo siinä avauksessa, että joutui puttaamaan niin kuin monttua kohti. Joo, se oli ehkä, ei Kimmo ehkä välttämättä halunnut, että se avaus olisi ollut noin korkea. Mm. Se varmaan yritti vähän matalempaa kanssa, mutta se vain tuuli karkaa, otti ja vei se sitten pikkuisin. Kyllä. Ja väylä 9 pelattiin siitä samalta tasanteelta sitten niin kuin kiinteää kutosta väärinpäin tonne risteykseen. Ja tossakin on korin takana sitten jonkinmoista droppia, että mielellään pitäisi avauksella aika lähelle päästä, jos halutaan kakkosta sitä ottaa. Joo, tää oli, tässä taisi suurin osa porukasta avata putterilla ja midarilla. Kimmo avaa hyvin, vähän korkein, jota se painaa tonne korin, tai se on ihan korin kohdalla, mutta vasemmalle. Mm. Illi hakee aggressiivisemmin suoraan. Driverilla. Joo, ja on erittäin hyvä. Pikkusen pomppaa sen harjun toiselle puolelle, mutta ei ole todennäköisesti hirvittävän kaukana. Ja mä lähden midarilla. Ja vähän... Taisin tähän molemmilla kierroksilla tuon saman, että se lähti. Käänsin sen taas samalla lailla kuin sen putterin, niin tuonne oikealle. Joo, nyt tuli vaan tuurilla sitten väällä. Ei tajalla ihan putti etäisyyksillä kuitenkaan. Ei ole. Ja Kimmo menee pureella. Aika oppikirja. Ei tuon näköinen, mutta kyllä. Kimmo heitti pitkäksi. Joo. Mun mielestä toi on mieluummin heittää vähän pitkäksi kuin lyhyeksi. Kyllä. Tämä ei niinkö mieltä yleensä, koska joutuu lähestyä vielä sitten tota harjua päin, joka pelottaa sitten kuitenkin vielä. No se on. Joku seiskan putti siihen taas jäi. Kimmo oli ihan pinhain, mutta pikkusen tuolla syrjässä. Tosta suunnasta kuitenkin uskaltaa putata ja hyvä yritys. Kyllä. Tosi tosi lähellä. Monesko tommonen? Ei vaan. Ei vaan. Ei tällä kertaa. Ja nyt putataan sitten ylämäkeen. Joo. Hyvä suunta, voi rohkeasti painaa. Ei riitä. Ei tänään. Kun sen otti turhaa oikealla. Illi on pikkuisen lähempänä. Loistava avaus. Kyllä, kyllä. Se oli ihan parempaa, ei voi pyytää. Ihan suoraan koria kohtia. Hienoa. Loppukirja on kyllä avautettu. Kyllä. Joo, no, nyt tätä jännäri meni sitten. Se oli joo, sekin oli olla pikkusen. Toki ainahan se jännittää tuommoinen, ei haluaisi olla puttaamassa paaria tuolta yli 5 metristä, mutta joskus se vaan joutuu kisinkin tekemään. Ensi kerralla on lähäri alle. Näin jo. Joo, kyllä Illi on tosiaan nyt alkanut kirimään sitten tästä vähän eroa. Ja tuota, kakkoskortista Henri oli jo melko lähellä. Mut nyt mennään kärkikortti väylälle 10, joka on kyllä tuota suora kohtuullisen helpohko väylä. Siinä oli vaan jostain syystä jätetty aika paljon horsmia siihen matkan varrelle kummallekin puolelle väylää. Tämä erikoinen piirre tässä, mutta oikeastaan aika lailla kämmen väylä tai sitten niin kuin jotain ylikääntävää midaria mun muistaakseni tähän piti laittaa. Jotkut heitti jopa ihan suoraan tuota tietä, ikään kuin tuota tiimi niin kuin oikeasta reunasta sieltä pystyi heittämään suoraan. Mutta kämmen oli periaatteessa tähän se paras ratkaisu. Siinä oli tosi paljon tuota horsmaa silleen, että jos jätit lyhyeksi ja jompaan kumpaan sivuun, niin sieltä oli tosi vaikea vielä putata. Pajuluoma osui hyvää linjaa, mutta se ei kääntänyt ja nyt sitten Mäenpäällä kääntää vähän liian aikaisin. Joo, ja sitten jäi pikkusen lyhyeksi ja sieltä on sitten se vaikea putti, kun oli kainalohjasti. Me yritän tässä pikkusen nyt oikasta, mutta muistaakseni vähän huonolla tuloksella, eli sekin jäi lyhyeksi. Joo, sillä kiekolla heitti. Se taisi olla se Opto Moonshine Frosti Sparkki. Joo. Ja heitin sitä vaan liian pehmeästi, eli kuvittelin, että pikkunepillä vähän auki käännettynä pääsee perille, mutta ei päässyt. Siinä oli sitten pitkää, liian pitkää yritystä. Kimmo oli pikkusen tuolla kaukana, että siitä oli vähän hankala, ettei siinä oikein. Pajuluomalla on pikkusen parempi paikka. Oikein hieno. Pikkasen sivuun, mutta riittävän hyvin. Riittävän hyvin kohdalla. Hyvä piirre. Tällaiset tuntuu aina tosi kivalta. Joo, ja mä tulin korin tasalle, mutta tonne tässä matkalla on noita sormenpaksuisia mäntyjä ja pihlajia ja kaikkia mahdollista. Aika hyvä yri, mutta ei ihan. Joo, ei. No, tuohon avaukseen nähdään ihan jees. Niin, kyllä.
Illikin on pikkusen kinkkisessä paikassa. Matka, vähän nihkeä tommonen, kun sä oot kuitenkin niin kuin aika lailla kriilillä. Oi, ei haittaa Illiä. Illi ottika. Aivan loistava. Illi osaa putata silleen jännästi. Siinä on jotakin. Mulla ei ole keskusteltavaa. Illi osaa putata silleen tosi nätisti. Se välillä puttaa tosi näppärästi sormilla ikään kuin kiekkoa vaan työntäen. Kyllä. Tosi pienellä liikkeellä ja se auttaa tommosissa tiukoissa paikoissa. Kyllä sitä on välillä mukava seurata. Joo. Herra selviää tommosista. Kohta alkaa loppusuora avautua kärkikortille. Nyt mennään väylä 11, joka oli kohtuullisen haastava. Haastava par 4. Päivän kuudenneksi vaikein väylä. 150 metriä tollasta mutkittelevaa pururataa. Keskiarvo oli 4,2 heittoa. Mä olisin voinut kuvitella, että olisi ollut ehkä vähän enemmänkin kuin itse näin tuohon kaikenlaisia lukemia. Joo, tää oli. Väylä menee. Tää on oikeastaan hankala sanoa, että miten tätä. Semmoinen loiva hysse, mikä kanssa pitäisi pikkusen flipata tuolta korkealta langankorkuneen, että se jaksaisi pikkusen matkaa mennä eteenpäin. Tosi helposti tuli heitettyä liian pitkäksi väylältä ulos. Joo. Nämä näyttäisi tosi hyvältä kumpikin. Joo, tuosta minun kohdalta niin se jatkuu silleen kello 11, pikkusen ylä 15, että ei millään jyrimällä mahdollisella. Siinä käy helposti sitten niin, että sitten mennään tuonne keskelle mettää vasemmalle. Kimmo tähyää nyt, mutta ei ole pahassa paikassa tuokaan. Siinä tietä painaa vasemmalle syvälle mettä. Taisi olla Opto Explorerin tää lähin. Hauska tyyli jalan heilaa. Hyvältä, mutta... Se meni nyt just meni vähän liian pitkäksi. Ja jäi vielä lyhyeksi sen verran, että sitten joutaa jo oikeasti miettimään, että nyt heitetään vaan lujaa tai jotain, että ansa tuonne taivaalle tuosta aukosta ja toivotaan parasta. Siitä ei vähän vauhtia pois siihen ensimmäisestä oksesta, mutta se... No joo. Oikealla metässä. Oikealla metässä vähän eteenpäin. Tosi vaikea paikka. Kyllä. Illi on foremiehelle avauksellaan tosi hyvässä paikassa. Pystyy heittämään korkeen. Foreen sinne putille. Kuvittelit sieltä, missä joku flexihaku, niin se lähtikin oikeastaan tuommoista suoraan feidaan vaan heittää. Joo, sen verran oli tuossa suoralla linjalla, että pystyy. Ai, nyt oli kyllä pahaa virhe. Siinä oli Kimmolla. Korkea antsa taisi olla yrityksenä, mutta pikkusen mentiin kiekon perässä ja sitten päädyttiin oikein. Mäenpää Kimmolla kävi nyt vähän tuuri, että sattui tuommoinen metri aukko, mistä pääsee heittää foreella. Pikkusen antsaa liikaa. Ihan peleillä kuitenkin edelleen. On joo, ei paha tosta paikasta ollenkaan. Ite on. Näköjään mennään tota oikeita reunaa. Kikkapakista heitto numero 2, eli upsi. Sinne päälle ja koitan hakea niinku vaan aika hyvän näköinen. Putille. Pajulooma joutuu vieläkin tuota patent pendingiä laittaa. Joo, Kimmolla on aika monta patent pendingiä ollut muuten tällä kierroksella, kun muistaa. Mutta Kimmo suoriutuu niistä hyvin. Paitsi tällä kertaa. Vähän liian leveä ja nyt jäi vielä. Joo. Siitä nyt pelataan bogia sitten vaan. Ja nytkin, kun korin takana oikealla on tuota aika lailla pudotusta, niin pitäisi mielellään päästä tosi lähelle. Ja Kimmo on siinä ihan tosi hieno suoritus. Tämäkin on vähän semmoinen väylä, että kun me lähtee menemään reunasta reunaan, niin sitten se tahtoo mennä. Kyllä. Kimmolla sylkästi ihan hyvin sen tohon. Se näytti, että se käänsi enemmän sinne mettää yli, mutta se olikin tuossa väylä. Tosi hyvä lähestyminen tuohon nostolla. Mullakin upsi tuli kuitenkin sitten tähän ihan niin kuin putille. Vähän hankalan näköinen paikka, mutta... Noin, hieno paariseivi. Melko rymistelyllä mentiin, mutta paarikortti. Joo, se on. Välillä tuurilla. Siinä myös puhaltaa Illi. Ja Illi ottaa hyvän pirkon siihen. Illillä on ihan selvä. Loppukirin paikka nyt. Mut kakkoskortissa Henri Koivumaa oli pelannut kovaa kierrosta. Varmaan tässä vaiheessa Henkan kierros oli 7 alle ja oli otettu Illi kuitenkin melkein kiinni. Et siinä oli miehillä ehkä noin niinku heitto tai pari eroa ennen viimeistä väylää. Mä itse asiassa varmaan muutama väylä taaksepäin satuin vilkaisen jo tulokseen ja huomasin, että Henkka on tullut sieltä, niin rupesin sitten jo miettimään, että mihinkä väliin sitä sitten itse haluaa varmasti sijoittaa ja sitten piti mun loppuväylät melkein pelata sen mukaan. Että... Joo. Tää viimeinen väylä on tosi vaikea pirkottaa. Kohtuu helppo pelata kolmonen, mutta mun mielestä tuonne korille pääseminen on tosi tosi vaikeeta. Joo, tässä tuommoinen korkea antsa on melkein se ainut, mutta siellä on niin korkeita mäntyjä,
että ne tahtoo tarttua kaikkiin. Kyllä. Noi varmaan söi eniten kiekkoja noi männyt tuossa koko kisan aikana, että sieltä aika paljon kalasteltiin niitä pois. Illi lähti aika rohkeasti pelaamaan, vaikka niin kuin mun mielestä tossa Ilkalle kolmonen olisi riittänyt, mutta lähti kuitenkin hyökkäämään sillä aggressiivisella heitolla. Illi lähti pelaamaan kakkosta, Illi ei tässä vaiheessa halunnut tietää eikä tiennyt mikä tilanne on, joten se lähti siitä kokeilemaan kakkosta, koska kyllä sen kakkosen siihen saa. Mulla taisi olla Antsa ilman Antsaa, eli se peksaa tänne tielle. Aika kunnianhimoinen yritys. Joo, siis periaatteessa tässä tietää, että voi yrittää, jos se vaan tulee korin tasalle tuohon tielle tai sen vasemmalle puolelle. Kyllä siitä sen kolmosen sitten pelaa, mutta tuota kakkosta aina pikkusen kokeilla. Hurjimmat pelasi tuosta sähkötolpan oikealta puolelta hysseä. Okei. Mutta yleisin linja oli tämä. Jännintä oli se, että Illi ei tässä heittänyt foreen. Mä olisin olettanut, että se heittää foreen, joka skippaa tuonne korille päin. Joo, sekin olisi ollut ihan hyvä. Siitä olisi päässyt pitkälle putille. Mut sulla jäi hyvään paikkaan kuitenkin. Tuosta on ihan suurin piirtein paras mahdollinen linja lähestä. Joo, tämä on periaatteessa se safety-linja paarin. Että tuohon aukon kohdalle periaatteessa ihan sama, onko se tuossa tällä puolella, missä nyt Kimmo on, tai sitten tien toisella puolella. Niin. Kimmolla on siinä pientä hakua. Pitkä matka, mutta hyvä yritys. Kyllä, hyvä yritys. Illi on nyt aika syvällä oikealla metässä ja lähtee. Onko toi on kuitenkin hysseheitto suoraan ylöspäin, osuu johonkin latvaan ja tulee niin kuin puolessa matkassa alas. Joo, sinne ihan metään reunaan, mutta siitä on vielä kympin verran korille. Mahtaa olla vähän ylikin se 10. Voi, joo. Kekko. Kimmo pikkusen oikealta, mutta... Ja nyt olisi Illille aika tärkeä ottaa toi kolmonen, niin saisi varmisteltua sitten voiton, mutta matkaa on. Ja pikkusen mietti tuossa kyllä, mutta sitten ehkä vähän hätäili, en tiedä mitä oli mielessä, mutta Se ei uponut ja sitten otetaan siitä nelonen. Muille taitaa tulla tästä paarit sitten. Joo. Ilkka nyt joutui siihen bogiin taipumaan, mutta se ei kuitenkaan sitten haitannut. Että yksi heitto jäi vielä eroa Silkamoa ja Koivumaan välillä. Joo, en tiedä, laskiko Illi, tiesikö oikeasti missä mennään. Ja sen takia vähän tuossa puhalteli ja oli aluksi vähän maansa myyneen näköinen, kun tulokset laskettiin. Ja sit huomattiin, että se Illin johto kuitenkin riitti. Niin kyllä, kyllä. Ilmeisesti kuviteltiin, että me ollaan menossa sudareihin, mutta se kuitenkin riitti sitten. Ja Kimmo Pajuluoma nousi siitä sitten kolmanneksi ja Mikko Tolonen jäi tällä kertaa podiumin ulkopuolelle. Kyllä. Yhteistuloksella 7 alle. Ei ole ensimmäinen kerta, kun Pajuluoma vie mut meillä heitolla, että tää on aika tuttua peliä. Mutta äärettömän hauska oli herrojen kanssa pelata. Mukava katsoa Illin tekemistä varsinkin. Illi on tosi tasainen ja varma pelaaja. Kyllä, tää oli oikein mukava kierros. Ja kiitoksia Mikko, kun pääsit kommentaattoriksi ja kiitokset Tuomo Jaakkoselle kisan päävastuullisena ja kiitoksia kaikille kilpailijoille. Joo, kiitos vaan munkin puolesta ja toivottavasti ensi kesänä nähdään sitten kesäfestareilla taas. All right, täältä tähän. Kyllä. Kiitti, moi.